So what brings me here today is an interesting chain of events. I was working on a Sami Sillanpää story, and I got a lead to this school. I got some video clips of that. I'm trying to track down Martti Ahtisaari, who supposedly lives in Windhoek. My name is Jaakko Keso. Also working for Helsingin Sanomat, which is the biggest newspaper. Sanomat, yeah, Shinee for copy of it. My job is to find Namibians with Finnish names. I'm trying to track down this person. So then I happened to meet the principal of the school, Mr. Hermanus Böck, and he told me that the real Martti Ahtisaari will be coming here. Asked me if I can take some pictures, and here I am. Martti Ahtisaari should be arriving here in about 30 minutes now. Are you guys excited? Nervous? Nervous, huh? All right, 1, 2, 3. Yeah. And every time I visit this school, I feel very proud that you go with from the school with a curiosity for knowledge. And I must say that I have very seldom seen so good dance performance. I was nearly tempted to go there, but I realized that I would have been the worst dancer on the floor. So give my warmest regards to the dancers. You did extremely well. Thank you, and all well to all of you. Yeah! What do you think about the president? Yeah. He is very good. I wish I could go with him. Was it exciting? Yeah. Best cleaner in this school. Best cleaner in this school. I believe. The one who clean it. I can see how good it looks. Very bad. How are you? No, we are fine. You are privileged to see in person, President Ahtisaari. Good morning, President Ahtisaari. Good morning, Madam Eva Ahtisaari. Good morning, Madam Eva Ahtisaari. Welcome to our class. Welcome to our class. Good morning, all of you. Thank you that I and my wife could come and disturb you for a moment. But now we will leave so that teaching will continue. How is going? Was it exciting to see the president? Yes. Were you as excited as I was? I was really nervous. And I got to shake hands with the president, really. Oh man, I'm still super hyped about the whole meeting. Usually I don't get too nervous around new people, but this time with the president there's an aura of charisma and authority somehow. So I didn't know how to address him, didn't know if I'm worthy enough to introduce myself to him. But he seemed like a very sweet, sympathetic, and sharp gentleman. That's the impression I got from him. And his wife as well. What a nice couple. I also did get an interview as I wished. No niin, herra presidentti, mitä teidän näkemyksen mukaan Namibia on päässyt eteenpäin tästä apartheidista ja rasismista? Erittäin hyvin. Oikeastaan on ihan ihmeellistä, että miten 25 vuoden aikana niin mä oon kehittynyt hyvin. Jo pelkästään se, että tässä maassa on ilmainen peruskoulu. Ja mitä tulee sukupuolten tasa-arvoon, se on parempi kuin Suomessa, koska puolet kansanedustajia valitaan naisten listoista ja siellä on naisten ja miesten listoja. Ja nyt keskitytään talouskasvuun ja siellä on semmoisia erinomaisia ideoita, niin kuin esimerkiksi aurinkoenergiaa hyväksi käyttää. Tämä on yksi parhaita maita, missä tämmöinen
aurinkoenergia voi hyödyttää maata. Mm-hmm. Et kyllä täältä on niinku hyviä uutisia. Suomi on paljon homogeenisempi maa kulttuurisesti ja etnisesti kuin Namibia. Täällä kuitenkin kulttuurit aika hyvin ilmeisesti tulee toimeen keskenään. Niin Suomessa silti rasismi ja maahanmuuttoasiat nousee aina uutisotsikoihin tasaisin väliajoin. Niin voisikohan Suomi ehkä ottaa jotenkin tässä asiassa mallia Namibiasta? Kyllä pitäisi vaan avoin mieli olla ja katsella maailmaa. Ja minusta se on hyvin opettavaista meille, kun nähdään, että miten täällä on voitu taata se, että kukaan ei tuntisi oloaan turvattomaksi ja niin kuin jäisi yhteiskunnallisesta kehityksestä paitsi. No onko suomalaisilla sitten joku ongelma niin kuin En mä tiedä, ollaanko me oltu liian kauan omassa maassamme useammat. Emmekä ole sillä lailla ollut tekemisissä monta kertaa ulkolaisten kanssa. Ja sitten ne tosiasiat pitäisi pyrkiä jokaisen niin kuin ymmärtämään, että kun meillä väki vanhenee, me tarvitaan uusia työntekijöitä. Ja mä oon nähnyt näitä arvioita, että vuositasolla pitäisi saada ainakin 18 000 uutta työntekijää ulkomaalta. Ja silloin pitää lähteä etsimään niin kuin parhaita mahdollisia ihmisiä. Mutta sitten täytyy myös pitää huolta meidän osuudesta noissa pakolaiskysymyksissä. Se on sivistysmaa Suomi, joka täytyy kantaa omaa vastuussa niissäkin asioissa. Kyllä mä luotan, että kun näistä asioista käydään vaan enemmän keskustelua, niin ihmiset alkaa tajuta, että tyhmyys sikseen. Oletteko nauttineet olosta täällä Namibiassa? Erinomaisesti, ja nyt ollaan juuri lähdössä tuonne Swakopmundiin. Siellä on ihan tämmöistä asiaohjelmaa eräiden yritysten kanssa, ja tuetaan heidän toimintaansa, ja sitten hengitetään meri-ilmaa. Selvä. Suurkiitos. Kiitos. Kiitos. Joo. How do you feel now? I feel very great and very relaxed. And I think it was the best gift that I could ever receive. Okay. Say 3 months before my retirement. How much importance does Finland have in supporting Namibia and Namibian school system? For us, very important because it connects us internationally, it exposes us internationally, and besides they support us financially in order to purchase and get things that we can never buy from the funds that we receive from government.